Kuin saa sen? Mä luulin, että siitä. Mä luulin, että se jää siitä vajaa. Mä tykkään, joo. Mä olin ihan varma, että se jää siitä vielä vajaaksi. En jarrutellut sen edelleen. Nyt se olisi ollut kiva, kun se olisi palattanut siihen. Aivan paljon. Kiitos. Peli auki. Joo. Tasa 60. On iso. On muuten isompi kuin viime. Katota. Nyt on hyvä. Ui saakka. Sama hau. On iso. Olisiko 7? Ei. Voi olla 7 hauki. Huhhuh, kuules. Etten sanois. Kauhee hauki. Kannatti tulla. Kauhee hauki. On. On valtava hauki. Tää on, mä sanoin, että tää on... 7 hauki. Siis tää on tota niin. On. Ui koo. Tota mä jätän tän tää. Heitä ulos.
Mistä? On törkeän komea. On possu, on muuten possu. On aika komea. On kauhean kokoinen hauki. On hieno. Kauhea. Sinne meni. Paskat tuli veneeseen. Paljon se oli pitkä? Yli satane. Eka satane. 101 senttiä rikki. Kyllä. Se oli komea kala, mutta ainut pieni negatiivinen puoli oli se, että heitti ihan jäätävät paskat. Varmaan 100 gramman paskat heitti.